No niin, hyvää iltapäivää. Nimi on siis Yrjö Mattila ja mä työskentelen tuolla Kelan tutkimusosastolla johtavana tutkijana. Ja siinä sivussa olen sitten tämän Suomen sosiaalioikeudellisen seuran puheenjohtaja. Sain juuri valtuudet jatkaa tässä vuosikokouksessa, joka pidimme tätä seminaaria ennen täällä. Eli aiheena on case 1, Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitean Suomea koskevat päätökset ja Suomen reaktiot siihen. Meillähän on vielä toinen esitys täällä siitä, miten Suomi on suhtautunut, mutta tämmöisiä pieniä paloja jo etukäteen teille esitän. Pauli Rautiainen jo kertoi tästä Euroopan neuvoston TSE-sopimuksesta. Taloudelliset sivistykset ja sosiaaliset oikeudet on siis sen sopimuksen sisältö. Ja voi sanoa, että Pauli sanoi, että ainoastaan nämä paperittomien terveyspalvelut asettaa ehdottoman oikeuden sieltä, mutta sitten meillä on näitä vähimmäisvaatimuksia, mutta miten niihin sitten suhtaudutaan eri maissa, jotka ovat ratifioineet tämän sopimuksen, niin se kyllä ehkä on niin kuin aika epäselvä asia itse asiassa myös Suomessa. Ja kuitenkin kun sitä sopimusta lukee, niin se on yllättävän konkreettinen, että melkein kuin se olisi lakia, mutta se, että onko se laki vai ei, niin sehän on juuri se kysymys, miten jäsenmaat sitoutuvat niihin periaatteisiin, joita se sopimus sisältää. Ja siinähän on niin kuin kaksi osaa. Tämä ensimmäinen osa on sellainen periaatteellinen, vähän teoreettinen osa, mutta se toinen osa, se on sitä konkretiaa. Eli siellä on niitä asioita, syrjinnän kieltoa, naisten ja miesten välistä tasa-arvoa, vammaisten, lasten, vanhusten oikeuksia, irtisanomissuoja, työntekijän irtisanomissuojasta on siellä säännelty. Ja sitten, mikä nyt näissä Suomea koskevissa on paitsi nämä vanhukset, niin sitten myöskin tämä köyhyys ja yhteiskunnallinen syrjäytyminen on siellä otettu huomioon ja sitä pyritään torjumaan. Siis sehän on sopimus, jota ei tarvitse kaikkea ratifioida, vaan valtiot voivat valita sieltä mieleisiään. Kuitenkin on tietty minimimäärä, jota pitää ratifioida. Ja Suomi on nämä vanhusten oikeudet kyllä ratifioinut, myöskin sosiaaliturvaa koskeva se 12 artikla, joka oli sitten tässä viimeisessä neuvoston tai komitean päätöksessä esillä, niin sen Suomi on ratifioinut. Ja siellä on 15 riippumatonta asiantuntijaa, Suomestakin on edustus siellä sosiaalisten oikeuksien komiteassa, joka siis määräajoin istuu siellä Strasbourgissa ja käsittelee näitä kanteluita ja arvioi myöskin sitten kunkin maan raportteja, joita lähetetään määräajoin siitä, että miten sopimusta noudatetaan. Mä mainitsin jo tämän 12 artiklan, joka sääntelee sosiaaliturvaa. Ja se on yllättävän lähellä itse asiassa, että perustuslain 22 pykälää, siis siinä perustuslaissa sanotaan Suomessa, että tulee edistää perusoikeuksia, perus- ja ihmisoikeuksia, ne pitää turvata. Ja voi sanoa, että sosiaalisia perusoikeuksia turvaa nimenomaan tämä 12 artikla tässä sopimuksessa. Ja näiden raporttienkin pohjalta Suomi on saanut huomautuksia, että ei tämä ollut mitenkään ainutkertaista, että komitea sitten vielä näissä kanteluissa on todennut, että meillä on puutteita, eikä kaikkiin ole Suomi reagoinut kovinkaan vakavasti. Ja ensimmäinen tällainen, joka keissi tavallaan on tämä 23 artikla, eli siellä on näitä vanhusten oikeuksia tai ikääntyneiden oikeuksia säännelty.
Ja idea on se, että ikääntyneet ovat yhteiskunnan tasa-arvoisia jäseniä ja yhteiskunnan velvollisuus on auttaa ikääntyneitä olemaan tasa-arvoinen. Eli lähinnä kysymys on palveluista ja sitten myös neuvonnasta ja terveydenhuollosta. Sitten siellä on erikseen laitoksessa asuvat. Heille kyllä myöskin pyritään sopimuksen takaamaan yksityisyys, mahdollisuus osallistua päätöksentekoon ja niin edespäin. Eli hyvin mielestäni, kun ajattelee, että meidän vanhusten huoltoa, joka on jatkuvasti tapetilla, niin aika edistyksellisiä säännöksiä on täällä TSS-sopimuksessa. Ehkä vielä yksi asia, mikä sieltä nousee sitä artiklasta, on tämmöinen osallisuus. Eli kun päätetään palveluista, niin ikääntyneiden pitää voida vaikuttaa niihin. Ja sehän on hyvin lähellä tätä vanhuspalvelulakia, mikä meillä on. Eli siinä oikeastaan toteutettiin tätä 23 artiklaa ihan hyvällä tavalla. Mutta sitten se, mikä on ihan tuossa pienellä, ehkä ei näy, mutta ne, miten näitä periaatteita toteutetaan kussakin jäsenvaltiossa, niin se on sitten jokaisen maan oma asia. Eli no Suomi voi sanoa, että se on vanhuspalvelulailla aika mukavasti toteuttanut näitä 23 artiklan velvoitteita. No sitten kaksi, nyt tämä on vähän virheellinen tämä slaidi sikäli, että on myöskin Suomen yrittäjien keskusliitto tehnyt aikaisemmin kantelun. Mä en ole siihen tutustunut, että mä en laittanut sitä, mitä siinä kävi, mutta omaishoitajat ja läheiset liitto on tehnyt kaksi kantelua ja sitten Suomen sosiaalioikeuden seura on tehnyt tämän perusturvaa koskevan kantelun ja sitten näistä irtisanomissuojaa koskevista asioista on siellä kantelun sisällä, tai montakin kantelua. Ja nyt mä otin ihan suoraan sieltä päätöksestä, en viitsinyt kääntää. Eli tämä tarkoittaa tämä kantelu, joka tehtiin vuonna 2011 omaishoitajien ja läheiset liiton toimesta, niin se tarkoittaa sitä, että omaishoitajat eri kunnissa on hyvin eriarvoisessa asemassa, eli kunnat hyvin paljon päättää siitä, paljonko se on se palkkio, minkälaisia palveluja annetaan ja niin edespäin. Ja katsottiin, että se on liian niin kuin kuntapainotteinen se omaishoitajien asema. Haluttiin selvitystä, että antaako tämä sopimus niin kuin tällaista yhdenmukaisuutta, tukea sille, että pitäisi olla yhdenmukaisempi asema. Ja tämä on niin pitkä, että oikeastaan kaikkein tärkein tuossa slaidissa on tämä violation of article 23 of the charter, eli nähtiin, että siis komitea oli sitä mieltä, että kyllä voi olla vaihteluja paikallisesti näissä palveluissa tai omaishoitajien asemassa, mutta ei voi olla niin isoja eroja niin kuin Suomessa, eli jossain kunnassa ei ole yhtään mitään, eli ei ole edes määrä rahaa omaishoidon tukeen. Niin tämmöistä ei voi olla tämän sopimuksen mukaan, ja katsottiin, että pitäisi olla enemmän yhdenmukaisuutta. Toinen keissi oli sitten näistä palveluasumisen maksuista, eli meillähän on tapahtunut jo oikeastaan 90-luvun alusta lähtien aika voimakas siirtymä palveluissa laitospainotteisuudesta, paitsi kotipalveluihin, myös palveluasumiseen, eli niitä vanhainkoteja ja muita on muutettu palveluasumiseksi, ja siinä ne säännökset maksuista on muuttunut aika radikaalisti monellakin asukkaalla, ja siitä ei ole mitään säännöksiä valtakunnallisesti, eli tämä asiakasmaksulaki koskee nimenomaan laitoshoitoa ja sääntelee siinä näitä maksuja. Sen sijaan sitten palvelutalossa asukas asuu itsenäisesti tavallaan, maksaa vuokraa,
maksaa palveluista, maksaa lääkkeistä, terveydenhoidosta ja niin edespäin niin kuin omalla rahalla. Ja ne kuntien maksuperusteet vaihtelevat aika paljon. Ja tässä sitten katsottiin, että oikeastaan tässäkin tämä tärkein on tässä lopussa on violation article. Eli komitea katsoi, että kun tämä artikla 23 siinä sopimuksessa kuitenkin aika tarkkaan sääntelee, miten vanhuksia tai ikääntyneitä pitää kohdella, niin tällainen näin tärkeän asian kuin maksujen sääntelemättä jättäminen Suomessa aiheuttaa suurta epävarmuutta ikääntyneiden olosuhteissa, kun he siirtyy palvelutaloon, he ei tiedä, minkälaisia maksuja pitää maksaa, ja myöskin sitten voi olla kohtuuttomia maksuja. Ja siitä siis myöskin tuli nuhteita komitealta. Ja nämä asiathan oli sellaisia, että ei näin suinkaan tullut mistään puun takaa sieltä komiteasta, vaan nämä oli jo Kataisen hallituksen ohjelmassa, eli molemmat nämä maksuasiat, tämä viimeinen tässä slaidissa asiakasmaksujärjestelmän kehittämistä jatketaan. Se oli siis Kataisen hallituksen ohjelmassa vuonna 2011, ja samoin sitten oli tämä omaishoitaja-asia. Omaishoitajien hoidettavien yhdenvertaisuutta parannetaan yhtenäistämällä tuen myöntämisperusteet. Eli 2011-2015 näitä asioita olisi pitänyt edistää jo hallitusohjelmankin perusteella, mutta ne jäi niin kuin Kataisen hallituksessa niin kuin valmisteluvaiheeseen. Eli siellä oli kyllä työskennellyt kohotyöryhmä, eli kansallinen omaishoidon strategiaohjelmaa laadittiin 2014, se sai valmiiksi, ja siinä tämä komitean vaatima tasapuolisempi kohtelu omaishoitajalle, niin se kyllä esitetään aika selvästi siinä kohotyöryhmän mietinnössä, eli pitäisi olla yhtenäiset mittarit koko maassa ja niin edespäin. Mutta se ei sitten ole vielä toteutunut. Samoin sitten tämä asiakasmaksujen uudistamista koskeva työryhmä on tehnyt työtä ja valmistui just ihan tässä vähän aikaa sitten, vähän ennen kuin tämä edellinen eduskunta lopetti työnsä, niin tämmöinen komiteamietintö tai työryhmämietintö kunnan järjestämisvastuulla olevan palveluasumisen ja kotiin annettavien palvelujen asiakasmaksut. Ja tässä nyt sitten pyritään valtakunnallisesti sääntelemään näitä maksuja. Tämä on suoraan tehty hallituksen esityksen muotoon. Ja tässä muun muassa se käyttövara, mistä on ollut paljon puhetta, että ikääntyneillä ei ole enää käyttövaraa tuo palveluasumiseen yhtään omaa rahaa, niin se säänneltäisiin tässä laissa, jos tästä nyt tulisi laki. Mutta voi tietysti kysyä, että toteutuuko tässä tulevassa Sipilän hallituksessa nämä asiat. Se jää nähtäväksi. Kuitenkin tässä on tehty työtä, eli asia on mennyt eteenpäin. Ja niin kuin Pauli Rautiainen sanoi, niin näähän ei niin sellaisia ole, että jos ei jotain kohtaa noudata komitean päätöksessä, niin erotettaisiin Euroopan neuvostosta. Tämä on semmoista aika hidasta prosessia kuitenkin näiden komiteoiden päätösten toteuttaminen, eli pitää pyrkiä siihen suuntaan. Ja nyt Suomi voi sanoa, että näissä kahdessa asiassa, tämän keisin kaksi tapausta on sellaisia, joissa Suomi on toiminut siihen suuntaan, mutta tullaanko maaliin, niin se jää nyt sitten nähtäväksi. Mutta sitten tämä kantelu tästä perusturvasta, niin sehän koski kaikkia näitä perusetuuksia, mitä meillä on minimimäärä sinä, eli työttömän peruspäiväraha, sairausajan minimiraha, kuntoutuksen, äitiyden minimipäiväraha, takuueläke, opintotuki ja myöskin tämä sosiaaliavustukset, eli työmarkkinatuki ja sitten toimeentulotuki, niistä kaikista kanneltiin.
Ja se päätöshän tuli syyskuussa 2014. Se oli puoli vuotta salainen, eli sitä ei saanut julkistaa sen takia, että Suomen hallitus olisi voinut ilmoittaa Euroopan neuvostolle, että okei, ryhdymme heti toimenpiteisiin, koska on todettu puutteita, mutta ei reagoitu millään tavalla Suomessa, ja se tuli sitten helmikuussa tänä vuonna julkiseksi se päätös. Ja siinä nyt sitten noin yksinkertaistettuna voi sanoa, että aika erilaiset on käsitykset Suomessa tästä perusturvasta kuin siellä Euroopan neuvoston sopimuksessa. Eli 40% ekvivalentista mediaanituloista. Se on niin monimutkainen se ekvivalentti mediaanitulo, että mä en mene siihen enempää, mutta voi sanoa, että se on pienempi kuin mediaanitulo, koska siinä otetaan huomioon kotitaloudet, joissa on myös tulottomia henkilöitä, kuten lapsia, joilla ei ole mitään tuloja, mutta ne otetaan huomioon ja katsotaan, millä rahalla pärjää kohtuullisesti. Ja näillä perusturvarahoilla ei kyllä pärjää, eli ne jää niin raskaasti alle sen, jopa sen 40%, joka on ehdoton minimiraja. Ja kaikissa näissä perusturvaetuuksissa katsottiin, että Suomen taso on liian pieni. Eli taso riittämätön ja peruskirjan artiklaa 12.1, joka siis koskee oikeutta sosiaaliturvaan, kansalaisen oikeutta sosiaaliturvaan, yllättävän laaja artikla muuten, niin ei ole riittävä. Ja siinä ei katsottu nyt sitten sosiaaliavustuksia eikä asumistukea, vaan se pitäisi komitean mielestä olla nimenomaan se minimimäärä sellainen, että se riittää. Toimeentulotuessa todettiin se, että se on liian pieni kanssa, siis se perusosa. Ja nythän meillä on, kun lukee toimeentulotukilakia, niin siellähän on tällainen niin kuin vähän harkinnanvarainen osa, peruskulut, kuten asumiskulut, sähkö, kotivakuutus, terveydenhuoltokulut, voidaan ottaa huomioon sitä toimeentulotukea päätettäessä tarpeellisen suuruisina. Tässä juuri oli hallituksen vastineessa, jossa hallitus tietysti sanoi, että kaikki on ok Suomessa, niin oli vähän heikkous, että ei ne tuonut mitään esimerkkejä kuitenkaan, miten kunnissa sovelletaan tätä harkinnanvaraista osaa. Ja komitea katsoo, että ei voi pitää varmana sitä, että kaikki saisi nämä lisäosat. Työmarkkinatuessa sitten, kun se on verollinen vielä, niin itse asiassa se on vain 558 kuukaudessa. Se on korkeampi kuin toimeentulotuki, mutta komitean mielestä, että liian pieni. Siis todettiin, että voi saada asumistukea, toimeentulotukea, mutta kun se on niin harkinnanvaraista ja epäselvää, niin kun kuitenkin, kun tässä vielä pitäisi saada se 50% taso, että on edes jonkunlainen kohtuullinen elämä, niin se ei komitean mielestä täytty. Mutta sitten oli vielä yksi osa sitä kantelua, oli se, että Suomi ei edes pyri mihinkään parantamaan sosiaaliturvaa, vaan väitettiin, että 90-luvun lamasta lähtien Suomen sosiaaliturva on pysynyt täysin paikallaan, eli ei tehty oikeastaan mitään. Mutta sitä ei Suomea tuomittu sen takia, että juuri sen jälkeen, kun tämä kantelu oli tehty, niin tehtiinkin sitten parannuksia. Eli puolison tulon poisto työmarkkinatuessa, takuueläke tuli, ja sitten, no takuueläke oli silloin jo arvioitavana, mutta kuitenkin oli edetty siinäkin, ja sitten pieniä ansiomahdollisuuksia on tullut sitten sosiaalituen ohella, eli toimeentulotuessaan tulee tällainen niin kuin 300 euron mahdollisuus, ja taitaa olla työmarkkinatuessakin, ja sitten asumistukeen tulee syksyllä tämä sama 300, että se ei vaikuta siihen tuen määrään, vaikka saakin vähän lisää rahaa. No sitten keskeisiä kysymyksiä on tietysti se, että mitä nyt tapahtuu,
viriääkö Suomessa keskustelu perusturvan tasosta, ei ole paljon virinyt toistaiseksi. Ja sitten kun STM ja UM tiedotti tästä päätöksestä, niin siinä katsottiin, että asiat on kuitenkin kunnossa, että kun kaikki nämä etuudet otetaan huomioon ja sitten nämä maksukatot terveydenhuollossa, niin kyllä se peruskirjan taso täyttyy. Mutta nythän on tullut sitten muitakin selvityksiä. Eli perusturvan riittävyyden arviointiraportti tuli melkein heti sen jälkeen, kun tämä komitean mietintö, komitean kanta oli tullut julkiseksi. Ja kyllä siinä sitten todettiin vähän samansuuntaisesti, että vaikka tulot oli kasvanut siitä edellisestä selvityksestä, sehän pitää tehdä niin kuin joka neljäs vuosi, niin lopputulos tässä selvityksessä arviointiraportissa oli se, että perusturvan varassa olevien tulotaso ei riitä kattamaan viitebudjetin mukaista kulutusta. Siis siinä on sellainen kuluttajaliiton tekemä viitebudjetti, että mikä on se minimi, millä pärjätään. Se katto tulotaso vaan 71% kohtuullisesta vähimmäiskulutuksesta. Ja tässä on näitä esimerkkejä sitten, eli työmarkkinatuella oleville, siis asumismenojen jälkeen. Nythän Suomi korostaa tätä asumistukea, joka on kuitenkin ihan erillinen sosiaaliavustus siellä myöskin siinä sopimuksessa. Siitä on ihan oma artiklansa. Niin aika vähän, 486 kuukaudessa käyttää rahaa. Ja 720 oli se minimi, jolla yhden aikuisen ruokakunta tarvitsee eläkseen asumiskustannusten jälkeen. Eli jäädään niin kuin aika lailla alemmaksi. No niin, sitten voidaan arvioida vaan, että mitä tulee tapahtumaan. Ehkä nyt tämän keskustelun perusteella, mitä tämän uuden hallituksen muodostamissa on ollut esillä, niin ei nyt ainakaan kovin nopeasti näyttäisi tulevan mitään korjauksia tänne perusturvaan. Kiitos. No niin, ehkä Yrjölle ehditään vielä yksi lyhyt kysymys, jos semmoinen tulee. Me ollaan vähän ja tiukasti aikataulussa tässä menossa kohti kahvia. Ehkä on, siirretään, no, siellä on yksi. Joo, ole hyvä. No, edelleen Merja Pentikäinen, kiitoksia. Jos sallitte ihan pieni terminologinen asia, te puhuitte tuossa esityksen alussa varsinkin TSS-sopimuksesta. Et itse kun mä olen tutkinut kansainvälisen oikeuden kysymyksiä, erityisesti ihmisoikeuskysymykseen, niin usein kun puhutaan TSS-sopimuksesta, niin ainakin ajatukset menee YK-järjestelmään. Siellä on tämä KP, kansalaisen poliittisia oikeuksia koskeva sopimus, ja taloudellisia, sosiaalisia, sivistyksellisiä oikeuksia koskeva sopimus. Ja se sopimuspari, KP-sopimus, TSS-sopimus, tavallaan yleensä linkittyy siihen keskusteluun. Mä ymmärrän, että te kuitenkin tässä esityksessä sitten keskityitte tähän Euroopan neuvoston sopimukseen. Euroopan sosiaalisen peruskirjaan niin tulikin ihan oikein esille tuossa. Ihan kysymys, kun tulee nyt näitä, Suomi saa näitä erilaisia kansainvälisiltä asiantuntijaelimiltä tämän tyyppisiä huomioita, mitä tekin tässä esittelitte, niin miten esimerkiksi Kelassa, niin miten näitä seurataan, niin miten näitä käsitellään, tavallaan niin onko teillä jonkunlainen systemaattinen seuranta, Suomi saa vaikka TSS-komitealta, perustuu Suomen antaman valtioraporttiin, saa huomioita vaikka sosiaalisen oikeuden kysymyksissä. Niin ihan kiinnostaisi tietää, että itse ainakaan tällöin ei ole mahdollista seurata sitä, että mitä erilaisissa organisaatioissa meillä kansallisesti tapahtuu, niin valtatteko vähän sitä, että miten niitä seurataan ja millaista follow-upia näille huomioille annetaan? No, ymmärtääkseni kyllähän ne julkisia on ja niitä seurataan, eli meillä on esimerkiksi Petri Jäntti täällä meidän oikeudellisesta ryhmästä. Mitäs Petri sinä näet, että miten Kelassa näitä asioita seurataan, että voisi ihan suoraan kysyä häneltä. Joo, en osaa sanoa, että olenko oikea henkilö vastaamaan, mutta kokeillaan kuitenkin. Kyllähän ne on tietyllä tavalla meillekin indikaattoreita siitä, että jotain ongelmia meidän sosiaaliturvajärjestelmässä on, jos saadaan arvovaltaiselta taholta
tämän tyyppisiä kommentteja ja lausuntoja, mutta jälleen kerran tietenkin onko se vähän klisee, kun täytyy todeta se, että me sovelletaan voimassa olevaa lainsäädäntöä ja toki meillä on velvollisuus ja oikeus tehdä ehdotuksia siitä, että lainsäädäntöä voidaan ja tulee muuttaa, mutta mä en uskalla sitten ehkä sen enempää omalta osaltani, niin kun en ole ollut mukana näissä pohdinnoissa, niin sanoa. Siis ensisijainen velvollisuus on tietysti ulkoministeriöllä ja sosiaali- ja terveysministeriöllä seurata ja miettiä sitten, mitä tehdään. Ja kyllä kai nyt nämä kaksi ensimmäistä keisiä osoitti, että seurataan aika paljonkin, koska molemmissa asioissa nyt tapahtui sentään työryhmätasolla niin kuin aika paljon. Ei vielä olla lainsäädäntötasolla, mutta ollaan edetty, että kyllä ainakin STM:ssä minusta seurataan. Ja tämmöisen optimistisen ajatuksen on hyvä lopettaa tämän esimerkin tarkastelun ja siirrytään seuraavaan. Eli